Hei! Tervetuloa mukaan tänne minun retkelleni. Tämä on käsityöaiheinen videopäiväkirja tai sen semmoinen, jossa mie retkeilen ja kerron minun käsitöistä ja suurimmaksi osaksi kerron neuleista. Tänään on lauantai, onkohan nyt 3. päivä lokakuuta ja vihdoinkin päästiin retkelle. Me retkeillään täällä Suomenlahden rannalla Virolahden Lervikissä. Tässä on tämmöinen kunnan uimaranta ja tämmöinen nuotiopaikkalaavu. Tultiin tänne aamupalalle, tai brunssille oikeastaan. Minä ensin meinasin kuvata tuolla, missä näkyy toi kivi. Niin tuossa kiven edessä, kun tuolta käy kuitenkin tuolta etelän suunnasta semmonen tuuli, ei nyt mikään kauhean kova, mutta sitten minä ajattelin, että kun ei minulla ole mitään muuta kuin tuo kännykän mikrofoni, että jos se ottaa se tuuli kuitenkin ikävästi siihen, niin tulin tänne metsikköön vähän matkan päähän tuosta rannasta. Tänään minulla on mukana 6 valmistunutta neuletta, en ottanut nyt mitään muuta mukaan. Siitä on aika pitkä aika, kun viimeksi olen kuvannut. Ja loppukesästä, kun aloittelin aika monta erilaista neuletta, niin ne on nyt valmistunut. Ja valitettavasti minulle aina jää tää niin vähän heikommalle tämä, että mitä neuleita minulla on päällä. Mie en nyt ole muistanut etukäteen katsoa, että mitä nämä on, paitsi että sen mie tiedän, että tämä pipo ja kauluri on sellaiset, mihin ei ole ohjetta. Tähän on ohje, mutta enpä nyt muista mikä tää on, mutta jos kauheasti kiinnostaa, niin tää löytyy Ravelrystä minun projekteista ja Ravelryssä minun nimi on Paivikki. Sieltä löytyy myöskin nämä kämmekkäät löytyy sieltä. Minun pitäisi aina muistaa miettiä etukäteen, että mitä minä laitan retkelle päälle ja sitten katsoa, että mitä ne on, mutta siihen en ole vielä pystynyt. Joo. Minulla on tuossa alhaalla on minun muistiinpanot tuossa maassa ja sitten tuossa on sellainen kassi, mistä minä otan niitä minun neuleita näytettäväksi. Ja minulla on siis 3 huivia ja 3 sukat. Eli sukkavillitys jatkuu yhä vielä. Minulla alkaa nyt olla kyllä jo ihan hyvä kasa niitä sukkia jouluksi, että pitäisi neuloa miesten sukkia, mutta kun ne on niin tylsiä neuloa, niin ei kauheasti niin kuin inspiroi, mutta ehkä minun pitää nyt ottaa härkää sarvista ja ostaa 7-veikkaa ja neuloa semmosia miesten saapassukkia. Katsotaan nyt. semmosia niin kuin naisten söpöjä sukkia on paljon kivempi neuloa kuin sellaisia pässinpökkimä harmaita, mustia, tumman sinisiä perussukkia. No, mutta mennään huiveihin. Tällainen huivi, jota olen näyttänyt teille keskeneräisenä. Tämä on Anna-Johannan Zen Zone. Ohje ilmestyi kesällä ja kun minä näin tämän, niin minä olin niinku ihan heti, että minä haluan neuloa tuon. No, mutta sitten se oli jostain tukuvuulin jostain uudesta ohuesta langasta. Ja siinä oli vaan tämmöisiä tämmöisiä perusvärejä, värjäämätöntä villaa, valkoisia, harmaita beessejä, mitä siinä nyt sen semmoista olikaan. Ja minä halusin värikkään. No sit kauhean vaikea oli niin kuin löytää, tai siis minun on vaikeaa ostaa netin kautta jotain lankaa, jota minä en pääse käpälöimään. Koska minun on niin kuin vaikeaa tietää, että miten ne niin kuin sopii yhteen. Ja löydänkö minä just sellaista lankaa, kun minä haluan. No, minä etin ihan hirvittävän pitkään. Ja sitten Wetterhofin, onko se Sivilla, hetkinen? Joo, Sivillaa eli silkkivillaa löysin. Ja arvelin, että nämä nyt vois sopia yhteen.
silloin kun minä neuloin tätä, niin minä olin ihan niin kuin, että voi ei, että olisinpa ottanut niin kuin tämän värin tilalle vaikka jonkun tumman sinisen tai jonkun tummemman vaaleanpunaisen tai jonkun sellaisen, että en tykännyt siitä. Mutta nyt kun tämä on valmis, niin oikeastaan ei tämä nyt ole pahempi väriyhdistelmä. Mä olisin vaan ehkä jotenkin sieluni silmin ajatellut, että ne värit olisi niinku kirkkaammat kuin nämä, mitkä tässä on. Nämä on ehkä vähän, ainakin tämä tämmöinen punainen, niin on ehkä vähän liian murrettu nyt siihen, mitä minä niinku hain. Mutta lopputulokseen kuitenkin olen niinku tosi tyytyväinen. Sivilla Villa, minä olen aikaisemminkin neulonut siitä jotain, niin tähän laskeutuu niinku valtavan hienosti. Että on niinku huivilankana aivan super. Ja siinä Sivillässä oli vielä se hyvä puoli, että sitä muistaakseni myydään 50 gramman vyyhdeissä, eli sitä oli niinku helppo, helppo ostaa niinku tarvittava määrä. Tätä oli tosi kiva neuloa. Tätä oli niinku todella kiva neuloa. Neuloin tätä hetkinen, katsotaan mitä puikko. 325 puikoilla, pyöräpuikoilla neuloin tätä. En muista, että vaihdoinko sitä puikkokokoa, mikä siinä ohjeessa oli, että sitä en nyt muista. Mutta siis tällainen tuli ja aivan kyllä tykkään tästä näin. Tämmönen näin on siis Sivilla, ei kun siis Zenzone huivi, jonka siis Anna Johanna suunnitella. Minusta sanoiksi minä jo Anna Johannan. Aivan ihana huivi, tosi sulonen. Mie en yleensä neulo mitään 2 kertaa, koska maailma on täynnä ihania neuleohjeita ja miksi niin kuin jumittuisin johonkin ohjeeseen, kun voi neuloa jonkun toisen ihanan ohjeen mukaan jotain. Mutta tämä nyt on semmoinen, että jos minä joskus löytäisin sellaiset langat, mitä minä en osaa sanoa, että mitä minä olen niin kuvitellut, mutta jos joskus tulee niin semmoinen lanka, ohuesta langasta joku yhdistelmä, mikä minä ajattelin, että tosta voisi neuloa jotain kivaa, niin tämän voisin kyllä neuloa uudestaan. Tämä on niin kiva. Noniin. Se pitää vielä sitten sanoa, että kun mä olin neulonnut tämän, niin tämähän näytti semmoiselta muodottomalta turalta, mutta kun mä pesin tämän huivin ja pingotin ja laitoin kuivumaan, niin tästähän tuli aivan ihana. Mä en kauheasti katon niitä, kun siellähän sitten niissä ohjeissa lukee, että pingotettuna, että kuinka iso sen pitää olla, niin siinä kohtaa mä en mittaile niin kuin minä vaan pingotan niin piukeaksi kuin vaan mahdollista. Minulla on sellainen vanha patja, jonka päälle minä pingotan. Minulla on sellaiset pingotusraudat ja sellaiset neulat, joilla minä pingottelen. Mutta siis Zenzone suosittelen, tosi kiva malli. No, sitten tuossa loppukesästä, nyt nämä näkyy teille peilikuvana, koska minulla on tässä etukamera, niin Seija P:n Hetkiä Heimolassa podcastista, niin videolta, niin Seija esitteli semmosia tillisukkia, joiden ohje on tämmöisiä kuin Silmuja ja silmukoita kirjasta, joka on tänä vuonna ilmestynyt tämmöinen 4 suunnittelijan puutarha-aiheinen neulekirja. Ja ne tillisukat minusta näytti niin ihanilta, että minä halusin ihan ehdottomasti neuloa ne. Ja sitten minä ajattelin, että minä voisin kirjastosta tietenkin varata tämän kirjan. Mutta sitten kun minä netistä selasin, että mitä kaikkea tässä on, niin minä päätin, että minä ostan tämän kirjan. Ja heti loin silmukat tästä 3 eri neuleeseen. Täällä on tosi kivoja malleja, semmosia mitä minä tykkäsin. Mutta en nyt tiedä, että neulonko nyt sit enempää kuin ne 3. Täällä oli ehkä jotkut sukat vielä, mitkä minä halusin neuloa. Sukat, me pysähdy miettimään. Oliko ne kuitenkin lapaset? Hetkinen, hiljaa hengittämättä. Nyt tuolla rupesi tuulemaan. Joo.
tuleeko tänne asti. Tässä on tällaiset kämmekkäät, jotka voisi tietysti neuloa lapasiksi. Pistetään noin, ettei näy ohi. Et noin nyt oli semmoset noi perhos, missä on perhosia ja kukkia. Oli täällä varmaan jotain muutakin. Mutta siis 3 neuletta heti pääsi puikoille. Se mikä minusta oli tosi kivaa tässä esipuheessa tai jossain täällä alkusivuilla nämä kirjan kirjoittajat rohkaisi neulojia tekemään niin kuin oman versionsa siitä ohjeesta. Että niin kuin semmoista uskallusta siihen sen ohjeen niin kuin muokkaamiseen niin kuin oman näköiseksi. No, ne tillisukat lähti heti, minä esittelen ne kohta. Ja sitten kun minä katsoin, että niin täällähän oli tosi ihana huivin ohje. Ja sitten kaiken kukkuraksi minä katsoin, että mitä. Että minullahan on sitä lankaa, eli Knitting for Olive. Sitä merinosilkkiäkö se nyt oli, hetkinen, missä se nyt on? Ei mulla täällä lue mitään muuta kuin Knitting for Olive, eli tästä langasta on kyse. Ja ajattelin, että no kun minulla on tuota lankaa, niin miepäs aloitan tämän. Aloitin neulomaan tätä ja sitten huomasin, että tätähän pitäisi olla niin kuin 2 kerää, eli 100 grammaa, kun siinä yhdessä kerässä on 50 grammaa. No sitten piti tilata, eli vaikka minä ajattelin, että minä niin käytän tähän niin kuin omasta lankavarastosta lankoja, niin silti piti tilata lisää lankaa. Se ei ollut tietenkään ihan saman väristä, eli me on täällä keskellä raidottanut ja sitten me on raidottanut uudestaan täällä loppupäässä. Minä lopetin sen raidottamisen, kun minusta se oli ärsyttävää, kun ne langat meni sekaisin siellä. Niin. No, sitten tämä tämmöinen piparkakkureuna tai kolmioreuna, mikä täällä on, niin siinä alkuperäisessä neuleessa se on yksivärinen. Mutta minä halusin käyttää minun jämälankoja, jota mitään ei ollut niinku riittävästi, että minä olisin voinut tehdä niinku yksivärisen reunuksen, tai sitten jos oli, niin se ei käynyt minun mielestä tähän ruskeeseen. Niin sitten minä päätin, että no, minä käytän näitä tämmöisiä pienempiä jämälankoja, ja tein niinku jokaisen noista kolmioista eri värisen. No ei tietenkään sillä, että on täällä niinku samanvärisiä on, esimerkiksi sinistä on 2 paikkaa, missä sitä nyt on tuolla noin. Mutta kuitenkin, että niinku ei ole mitään semmoista sääntöä, että joka toinen on sen värinen ja niin edelleen, vaan minulla oli kassillinen niitä jämälankoja ja sieltä aina nappasin yhden. Semmoisen minä sitten täällä alkupuolella jouduin purkamaan, koska siinä samassa kassissa oli siis tämmöistä merinolankaa ja sitten sellaista niin kuin villalankaa. Ja tein yhden kolmion semmoisesta villalangasta ja sitten huomasin, että siitä ei tule kivan näköinen, että se pinta ja se neule on niin paljon erilaista tästä, kun tämä muuten on tämmöistä merinoa, niin se ei ollut hyvä, eli se piti purkaa pois. Sen unohdin vielä sanoa, että tämä tehdään siis intarsiana, eli näitä ei tehdä jälkikäteen näitä kolmioita, vaan ne tehdään niin kuin samaan aikaan. Intarsia on helppoa, ei kuulostaa vaikeammalta, näyttää vaikeammalta, mutta ei todellakaan ole. Tästä tuli tosi kiva huivi. Tämä saattaa mennä jopa omaan käyttöön, minusta tämä on jotenkin kiva. Siinä kirjassa, sen kirjan kuvassa, jos ei niin kuin lue sitä tekstiä ja sitä niin kuin ohjetta sieltä, niin äkkiä kun katsoo, niin voi näyttää, että nämä on niin kuin samanväriset, mutta ne ei ole siinä kirjassakaan. Kyllä ne on eri väriset, mutta siinä on joko ne langat ihan oikeasti on todella niin kuin lähellä toisiaan, tai sitten valokuvauksessa on joku juttu mennyt pieleen sillain, että ne niin kuin näyttää kuvassa äkkiä katsottuna, että ne on niin kuin samanväriset, mutta ne on eri väriset. Tämän huivin nimi on Aili. Minun äitin nimi oli Aili, tai on yhä vieläkin. Ja sekin niin kuin sitten innoitti minua neulomaan tätä. Minä olen neulonut tämän 3,5 millimetrin puikolla. Tämmönen. Tykkään kovasti. Ja olen tyytyväinen siihen, että tähän meni niitä minun varastossa olevia lankoja, jopa siis melkein kaikki sekin, mitä me joudun ostamaan lisää. Titityystä ostin ja sehän tulee, Titityy on siitä ihana kauppa, että sieltähän tulee niin kuin
suurin piirtein seuraavana päivänä se lähetys kotiin. Et tulee tosi nopea toimitus, ei tarvitse odottaa kauan. Aili huivi. Suunnittelija on Maria Kostamovaara. Onko mulla muita tietoja täällä? Joo, ei. Piti tuolta kurkata. Eli tää oli kanssa siitä Silmuja ja silmukoita -kirjasta. 3. neule, minkä neuloin siitä kirjasta. Aha. Näkyykö? Tuolla kiven. Tuolla noin on 2 joutsenta. Mie en näe, että näkyykö ne nyt teille sinne. Siellä oli siis sellainen pieni huivi, jonka nimi on Välke, mikä minusta on niinku aivan ihana nimi. Välke. Täällä välkehtii tällaiset, voisi ajatella vaikka niinku taivaan tähdet tai jotkut timantit. No, tämänkin päätin neuloa sen takia, että siinä ohjeessa sanottiin, että knitting for olive, sitä merinoa, eli sitä samaa, mikä minulla oli tossa toi ruskea, niin minulla oli 1 kerä tätä, ja siinä vaiheessa jo sitten olin älynnyt sen, että siis 1 kerä ei riitä tuohon äskeiseen, mutta tähän riitti 1 kerä. Ja kerta minulla oli ohjeen mukaista lankaa ja huivi oli tosi söpö, nimi oli kiva, niin sittenhän se piti neuloa se välkehuivi. Eli tämä on semmoinen ihana pikkuruinen huivi. Ainut mikä minua tässä nyt pikkusen keljuttaa on se, kattokaapa tämä reuna, minä näytän täältä nurjalta puolelta. Tämä reuna rupeaa kääntymään tonne noita, vaikka me on tämän pingottanut, niin tämä reuna kääntyy ja minä luulen, että kun minä rupean tätä pitämään, niin tämä menee niinku ihan siis semmoiselle rullalle varmaankin. Et tässä olisi ehkä pitänyt olla jotain aina oikeita tuolla reunassa, että tämä ei rullautus. Mutta siis kevyt, ihana huivi ja helppo neuloa, ei tarvinnut. Minusta tuntuu, että me jossain vaiheessa jätin ohjeen katsomisen kokonaan. Siis siellähän on kaavio koko tähän niin kuin huiviin siellä kirjassa. Mutta me jätin sen seuraamatta, koska tämä oli semmoinen, minkä pystyi opettelemaan ulkoa. Tosi kiva pikkuhuivi. Välke. Ja tän on suunnitellut, Emma Kylmälä, ja me on neulonut tämän 3. puikolla. Joo, me katon vielä. Noniin. Eli mulla on nyt 2 neuletta, millä mie sain niinku, omia varastolankojani käytettyä. Tosin siellä varastolankalaatikossa, niin se ei niinku näy millään tavalla. Sama tuossa äskeisessä huivissa, kun siellä on niitä ne kolmiot tai ne reunat, niin niitä jämälankoja, niin ei siinä kassissa, missä minulla oli jämälankoja, niin ei näy millään tavalla, että sieltä olisi nyt jotakin otettu. Noniin, eli ne oli mun 3 huivia ja nyt sukat. Ja ensimmäisenä minä kaivelen tuolta ne tillisukat. Siinä kirjassa tillisukat oli neulottu ohuemmasta langasta. Pistetään. Miten minä näytän? Minä näytän nyt näitä ylösalasin. Minä halusin käyttää kotoa löytyviä lankoja. Ja tuossa kesällä, tuossa näkyy nyt ne tillin, näkyykö hyvin? Ne tillin varret. Kesällä käytiin tuolla Verlassa, eli Verla on tuolla Pohjois-Valkealassa. Entisessä Pohjois-Valkealassa, nykyisessä Kouvolassa oleva semmoinen maailmanperintökohde, tehdasmiljö, aivan ihana paikka. Niin siellä on semmoinen käsityökauppa tai semmoinen, missä niin kuin paikalliset käsityöläiset voi myydä tuotteitaan. Niin siellä oli sitten myynnissä tämmöistä kasvivärjättyä lankaa. Tämä on ehkä semmoista nallen vahvusta, saattaa jopa olla nallea. Siinä ei lukenut mitään muuta kuin että sukkalanka. Ja tämä on punasipulilla värjätty. Niin ajattelin, että käytänpä sitä nyt heti näihin sukkiin. Ja 2-puolosen puikoilla olen tehnyt. Muistaakseni noudatin kunnolla tätä ohjetta. Tässä oli kiva ohje noille nypyille. Sitä voisi käyttää muissakin niissä
neuleissa, mihin tulee nyppyjä, kun nämä nypyt pysyy tässä edessä eikä ne pullahat tonne taakse. Joo, siis tillisukat. Tosi kivat. Sanoinko me jo suunnittelijan? En. Hetkinen. Jaana Etula on suunnitellut tosi kivat sukat. Ja nämä oli niinku semmoista fingering langalle, mutta mietin sitten sitä, mikä minun mielestä on sitä nallen pahvusta, niin tuli myöskin ihan hyvät. Nämä menee sinne minun lahjahyllyyn. Nämä ei tuomaan käyttöön. Tosin tämä malli oli niin kiva, että saattaisin vaikka neuloa itsellenikin, jos innostun jossain vaiheessa. Mutta minulla on vinopino tulostettuja ihania sukkamalleja, niin voi olla, että en näihin palaa vielä, kun nämä on kerta neulottu. Sitten vielä on 2 sukat. Näitä me olen esitellyt aikaisemminkin. Eli nämä tuossa kesällä oli sillä japanilaisella Jukka-nimisellä suunnittelijalla, eli YUCCA. Oli tämmöinen mysteerineulonta, jonka nimi oli Hour Lilies, eli tuntililjat. Ja näistä tuli aivan ihanat sukat. Vitsi, kun me en ottanut semmoista pingotinta nyt näkyy. No, käsi tonne. Eli tossa näkyy toi sukan kärki. Sitten toi koko sukka on niinku muuten tuommoista hyvin yksinkertaista kuviointia. Tuolla kantapäässä on samanlainen kuviointi kuin kärjessä. Ja sitten täällä sukan suussa on tommonen yksinkertainen pitsi, joka ei nyt näy. Näkyykö nyt? No nyt näkyy vähän paremmin. Siis todella söpöt sukat. Hänellä on aivan ihania ne ohjeet, sellaisia sulosia, mutta ei kuitenkaan mitään niinku supermonimutkaisia. Että tätäkään sukkamallien ei ole niinku tungettu täyteen kaiken maailman pitsejä, vaan tässä on niinku yksinkertainen pitsi ja sitten on tuommoista pintaneuletta. Lankana tässä on rouva silmussolmun merinosukkis, jonka ostin kesällä tuolta Lappeenrannasta, kun silmusolmulla oli siellä pop-up, siellä taitokaupassa. Niin sieltä on ostanut juuri tätä projektia varten. Ja lanka sopii minusta aivan kuin nenäpäähän tähän malliin. Et vaikka tämä on tämmöinen niinku käsin värjätty lanka on, että se on tämmöistä niinku moniväristä, niin silti tämä kuvio näkyy tässä niinku tosi hyvin. Että tämä on sen verran hillitty väri, että tuo väri se ei niinku sotke tätä kuviota. Nämä saattaa mennä minulle itselleni, kun nämä on niin söpöt. Eli Hour Lily ja Jukka. Ihanat sukat. Ja sitten mulla on vielä yhdet. Nämä on tällaiset. Näissä on myöskin hyödyntänyt jämälankoja. Mulla on semmonen muovipussillinen Markus Companyn Six Ply lankaa, jota on ostanut johonkin toisiin sukkiin, muistaakseni semmoisiin pitkävartisiin polvisukkiin. Ja sitä on jäänyt niitä lankoja, siis kassillinen, semmoinen muovikassillinen, tai siis pussillinen, ei muovikassillinen, vaan pussillinen. Ja nyt sitten kun näin elokuussa, vai milloin se nyt olikaan, että Lanka-Kaisa on suunnitellut tällaiset sukat ja niistä tulee semmoinen yhteisneulonta hänen sinne Instagram-sivuilleen, niin päätin, että nyt me voin käyttää näitä Markus Companyn jämälankoja. Eli kokonaan, ne oli niin kuin, niissä oli vaan käytetty niissä Lanka-Kaisan sukissa, vaan oliko siinä 2 vai 3 väriä, niin me on pistänyt nyt niin kuin aika montaa väriä. Tuo violetti loppu minulta kokonaan. Vaaleanpunainen loppu ja noi harmaat loppu. Sinistä jäi vielä vähäsen. Ja valkosta on paljon. Sitten siellä on vielä keltaista ja mustaa. Niistä saisi vielä yhdet tämmöiset. Siis en tiedä saisiko tämmöisellä kuvioinnilla, mutta saisi kuitenkin isot sukat, että niitä jäi niin paljon niitä värejä, että niistä oikeastaan voisi neuloa miesten sukkia. Mutta en tiedä, kun siinä on aika paljon keltaista, että
kuinka moni mies sit suostuisi pitämään, jos on semmoista, missä on keltaisia. En tiedä. Keltaista paljon. Mutta nämä on siis tämmöistä paksumpaa sukkalankaa. Ja tämmöiset kirkkaat värit. Se Markus Company Six Ply minusta on hyvää sukkalankaa. Tämmöistä korvaa niinku seiskaveikka vahvuisen langan. Tämmösen. Näitä oli kiva neulos. Se tuliko aina perjantaina ja sunnuntaina tuli se pieni pätkä ohjetta ja ne sai sen pätkän aina neulottua niin kuin parissa tunnissa. Nyt on kiva. Kivat. Noniin, eli tämmöiset neuleet minulla on nyt valmiit. Keskeneräisiä on siellä kotona 2 paitaa ja sitten on niitä sukkia ja yhdet sormikkaat ja lapaset. Mutta niitä minä esittelen myöhemmin. Nyt jos hyvin käy eikä tule mitään esteitä, niin parin viikon päästä ollaan menossa taas vähän enemmän retkeilemään, niin ehkä sitten, tai ei ehkä, vaan sieltä sitten kuvaan ja kerron niistä neuleista enemmän. Meillä on nyt ollut tässä retkeilyssä tämmöistä niin kuin vastatuulta, että on ollut työkiireitä ja sitten on viikonloppuna satanut kaatamalla vettä tai sitten on ollut jotain muuta. Ei nyt välttämättä mitään dramaattista, mutta jotain muuta niin, että ei olla pitkään aikaan. Oikeastaan niin kuin sen heinäkuun helteistä lähtien niin ollaan retkelty siis todella vähän, koska aina on ollut jotain. Mutta ehkä tämä nyt muuttaa, ehkä me päästään nyt sitten parin viikon päästä sitten vähän enemmän retkeilemään. Niin, ja sitten semmoinen asia, mistä mä olen aivan intopinkeenä, on se, että mie olen ilmoittautunut sen paikallisen taitojärjestön, yhdistyksen, minkä lieneekään, retkelle sinne Tampereen kädentaitomessuille. Ainut, mikä minulla nyt pikkasen huolettaa, on siinä se, että niitä ilmoituksia, että sinne retkelle voisi ilmoittautua, niin niitä on niin kuin nyt aika paljon joka paikassa, niin minulle tulee niin kuin semmoinen olo, että entäs jos sinne ei ole ilmoittautunut tarpeeksi väkeä, että se perutaan. Minulla on niin kuin semmoinen mielikuva, että se olisi peruttu tässä joku kerta. Nyt saatan olla väärässä, mutta siis näiltä näkymiltä minä kuvittelen ainakin, että olen siis tulossa silloin Tampereen kädentaidon messuille silloin lauantaina. Jos ei nyt mitään ihmeellistä tule. Minä olen tosi innoissani siitä, koska minä olen viimeksi käynyt. Sitten on varmasti yli 10 vuotta, kun minä olen viimeksi käynyt. Kyllä. Niin se on tosi kiva odotettavaa. Noniin. Me ruvetaan kohta keräämään meidän kimpsuja ja kampsuja täältä laavulta ja sitten lähdetään tonne toiselle merenlahdelle katselemaan, että mitäs lintuja siellä näkyy. Että me ollaan vielä täällä lintuja kiikaroitu ollenkaan. Sitä mennään tekemään ja sitten iltapäivällä lähdetään kotiin ja minä pääsen neulomaan villapaitoja, mutta niistä minä kerron enemmän. Mutta nyt minä näytän vähän tätä paikkaa. Minä käännän tämän toisinpäin. Tuossa on siis tollainen laavu. Ja tuolla on noita liitereitä ja huusseja. Ja tässä näkyy tätä rantaa, joka on aivan ihana. Tosin me ollaan ikinä käyty täällä kesällä. Minä olen epäluuloinen merivettä kohtaan, kun minun mielestä Suomenlahti on ihan täynnä sinilevää jatkuvasti, mikä ei varmaankaan ole totta. Mutta ei olla käyty täällä uimassa. Meiltä on semmoinen vähän yli tunnin matka. Oi, nyt ne joutsenet on tuossa lähempänä. Katsotaan saisiks mie ne ne on ihan tuossa kivien takana. Pikkusen näkyy tuossa noin. Käydään tuossa rannassa katsomassa. Onpas tuolla etelän suunnalla harmaata. Nyt ne katsoo tänne päin. Kyhmyjoutsenia näyttävät olevan. Joo. Nehän ei lähde täältä mihinkään niin kauan aikaa, kun on vaan merivapaa ja matalat rannat on jäättömiä, niin nehän saa täältä ruokaa. Ihanaa olla täällä näin. Tuolla on etelä ja siellä näyttää kovin harmaalta. Mutta meidän retki jatkuu ja neulominen jatkuu. Minulla on myöskin minun
tämmönen retkineule täällä mukana, jota aion vähän aikaa tuossa laavulla kyllä neuloa. Hyvä. Kiva kun olit mukana täällä minun retkellä. Nähdään.